sen ja koitan osua johonkin. Hyvä suunnitelma. Oi, oi! Mun näytöstä lähti vittu joku juttu! Ja mun näyttö meni mustaksi! Okay. Mä en pystynyt tehdä mitään. Mun näyttö vaan meni mustaksi. Okay. No. 5-5 Reinaa. Ensi kerralla sitten. Oi paska. Tiedä mitä tapahtuu. Toi oli... Spike planted. Mitä oli? Oli kunnon hullu. Last player standing. Halli ryysi. Tää toi druidik dinkkas jotakuta. Oo, mitä vittu ruusu? Oi, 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 oi. Se oli semmonen pieni hetki. Näikö sä sitä Reinaa? Siis joo, mut Mä ehdin niinku nähä sen, ja sit mä painoin. Ja sit mä oon suisiin. Mut en mä sitä oikeesti nähdä. Näinkö sä tuut? En, laita vaan tähän tän jutun. Jos sä laitat, jos sä meet vaan sinne, niin sit mun ei tarvi laittaa tän juttu ollenkaan. Mä vaan haluais koko tulee mun kylkeä. Ihan väärä nappi, voi saatana. Mä fiilis, kun mulla on vittu vähän. Viis saatana. Reina, sitä yks. Time to jump. Spike planted. Yksi on takana. Oli se Reina kanssa takana. Jettistä yksi. One enemy remaining. Time to jump. Fake teleport. Juiii! Good job! Minä ammoin 101. Mä... Beau travail, Yoru. You humble me. Mäkin. Haluuks joku, tarvis joku aseen? Mä voin, joo. Onko tässä? Osta millä toi maksaa. Does anyone have funds? Riittääköhän täältä? Let's dance. Ai vittu! Phoenix kuollu midis. Toi Jork kuoli tähän. Jetti sai tien. Jetti kuollu midis. Sai tien. Se mitä? Spike planted. Yks tuo takaa persees. Se vaan vilahti yks pieni neon. Joo, se on neon ihan vitun nopee. Aika hyvä, aika hyvä. Last player standing. Sos, varavara, sillä on ulti, sillä on ulti. Pick something nice to kill them with. It's the least we can do. It's the least. That's you! Hei, musta tuntuu, että mä oon kauhean hyvin ja sit mulla oli yksi tappo. Oi sun klikki. Mulla onkin 3 kuolemaa. Jep. Yhtään assistia, eikä tappo. Oi, en mä halua, että menee pitkälle, voi pylly, sori. Mä en osta sitä vielä. Hyvä, hyvä, toaster.
Reloading. 101 Phoenixi. Reloading. Spike planted. Bring them down. We found one. One enemy remaining. Pieru, se on tuolla sisällä. Vittu, mitä mä täkään tässä? Okei. Vittu! Defuse, defuse, please! 78, Jaro. Tulee vasta. Mitä toi ruidi oikein? Mä en kuullut se jotain. Jotain se äänteli, mä en tiedä yhtään mitään. Joo, mitään. Thank you. Oh my god. Et sä voi noin laittaa. Kuhan olen katon niinku utelias. Time to work. No, kiinnostaa hänen hyvinvointi. Mut miksi se olisi tikkiin choukanna? Ai vittu, mua ammuttiin päähän, seriffi. En tiedä, osuinko Reinaa. Joo, midis on tyyppejä. Joo. Pillu kakka. Double Jorses kuoltiin. Ai vittu, se oli nopee. Mä en tajunnut, että se näkee mut tosta. Spike planted. Eniköhän ne kaikki tonne saitin? Reina sen tiedä. Last player standing. Ai, siinä oli tollanen. Tommonen. Jytä. Jytäty. Varmaan se vittu tappuu mut jollain perseen bulldogin perseellä. We must make the enemy afraid. Hirvi koira. Vipuriani. Ei ku vittu. Bulldog ei kyllä oo hirvi koira. Mikä on bull? Siis kun mä tiedän, se on lehmä, mutta se on se mies lehmä. Härkä. Härkä mies. Tässä sinulle on se. Mä en muista. Ostaa minulle. Aa, joo. Sonni. Sonni koira. Ei ku bull on härkä. Härkä koira. Phoenixi midis. Ei kuulu mistään. Joo, kolme midis. Ei kolme midis. Ne on siinä. Tossa. Spike down mid. Kas toi Reina tykkää pahaa käyttää tota perhkelee. Away with you. Pieruasetta. Joro kuollu midis. Ne on täällä elbows, tai niinku täältä tulos. Last player standing. Mistä? On jostain vittu läpi vittu toi vitun offishotti. What? Eiku offishotti, joku ampuu opille. Se meni ihan vitun lähellä musta. Tai sit se oli meikäläinen. Kun se näytti siltä, että se osu muu nimittäin. Tarvitsä kuva se. Mulla on ulti. Mine? Mullakin on ulti, mut ne eikin tuu tänne B:lle. Ei ku äsken hänen... Ei tullu B:lle. Mä en oli B:lle. Tuli ne vähän se ehkä. Koska mä tulin A:lta. Mä olin B:llä, mut ei täällä ollu ketään. Ne oli kaikki midis. Decoy. Nyt ne tulee tänne. Ok, vittu. Varmaan maailman huonoja paikkoja ollut, missä mä olin. Taisi osu. Ne on niin päin. Se on 2 HP. Ai vittu, siellä onkin perse. Tää on aina toi Reina, vittu mä... Reina ja sen toi vitu... Kakka. Moottori. Oh, I like it! Get out of my way! Oho. Tuse meni väärät puolelle. Joo. Ai vittu! Last player standing. One enemy remaining. Siinä on kokkana
detonaattori iski jälleen. Tu Odin. Kuka vittu pelaa Odineilla noin paljon? Whatever happens. Heti oli puuko ulti, että vittu mulla oli vittu ulti päällä, mä olin vain pistooli, kun ei mulla mitään muuta aset. Mä sain se tapettu. Oh yeah. Vieläkö tää jatkuu? Mä luulen, että tää oli joku 9-3 jo. Ei, se olikin 3-4. Tuntuu vähän 9-3. Who will I spot first? Aha. Miten jos mä laitan tää ultin tänne, niin eihän tää mene koko tähän saitille sitten. Niin, kun mä en näe mitään! Ok, se siitä ulti. Mikä vittu sinne? Spike planted. Tappoi minut. Oli nopee tolle. Toi veti käytti sen 0.3. Booster vetää Time to kill mun. Kuinka monta kerran se asuu päällä? Kaks. Oi ihan ripuli. Nyt ei kyllä minulla riitä rahat. Ripuli. Haluatko joku fantomi, niin mä voin ottaa kyllä se Marseli edelleen. Ok. Miten toimii, kun mä saan siellä tappoi aina yhden. Kysy, sitä ainakin jonkun verran toimii. Mulla on tappo per roundi. No. Aha. Se veti liikkeessä opilla päähän. Sleep. Vittu mikä. Spike down, spike bear. Oh, vittu mikä timing. Vittu persele. Siinä on Phantom. Reina on saitilla näkin. Jetistä en osaa sanoa. Spike planted. Where are you? One enemy remaining. Levi tuo sokea peruna. Defuse the spike. Miks toi defusa? Sillä oli tanssi meneillään. Se varmaan kuunteli sitä musiikkia tanssi. Joo, se tekee just niin. These guns are okay, but I will also bring my own. No offense. I'll help you. Mä tarvitsen. Onpa heitsi sulle. Mitä haluat? Tästä on purkin. Oh god. Tää on oikeesti hyvä ase. Paitsi sillä on mulla teemme. 148 päähän. Who's next? Kysymysmerkki. Spike down A. Ah, Joru on täällä. Enemy. Ai, se kuoli. Joru on kuollut. Se Reina oli siellä hallis. Eikö se on Jetti on vissiin täällä A-site. Olis toi Spike siinä vissiin? Joo, se Spike on hallis. Se, hallis. Se oli siellä Jetti, kun ne hallis. Joo, se hyppäs alas just. Bring them down. Se päivittu mun kuuluu kattoon. Se otti se pommi. Ei oo tää pommia tossa. Vitu pää suuntaan mun pitää kattoo. Passarik. Woop! Try open their mind. Find the weakness. No en. Ja mut lähtee nyt kokki. Tarvitsä toaster asetta? Oh, vai haluatko guardin?
kiva. Kartsu. A gift. Kartsu. Kartonki. Kortonki. Kurtun kurtsu. Se on pelin tarkin ase. Tio. Karma. On varmaan syy, miksi mä en osu sen. Akoa. Joke's over! You're dead! Yep. Enemy A. Tuossa ollaan. Nice clear, take them! Bring part one. Dream no more. Spike enemy planted. No, mä näin sen jo. You lose. Joo, apu ihan vitun hyvin sillä. Last player standing. Viimeinen on siellä. Joo. Nice! Nice! Haluatko sä kekoopin seuraa mulla uuteen? Tää on viimeinen roundi. Last round before the switch. Spend your money now. There's no bank in hell. Kuka haluaa jotain? Vittu Odinin. Tosin haluaa sen. Mä jätän sen aseen. Haluatko se Guardian vai haluatko se Phantomi? Mä jätän myös Phantomi. Hän kumpi tänne. Vaan vaikka Guardian. Vittu meni paljon väärän nappulaa, sori. Oikeesti paljon väärän nappulaa. Ei mulla riittää, no mä jätän Spectreen sitä. Saaks tätä niinku? Ah, no voi vittu. They are so dead! Ne tulee vissiin B:lle. Joo. Aha. Se siitä mahtavasta Odinista. Get out of my way. Dead. Spike down B. Vittu. Kurkas katoin sitä 10 sekuntia. Sitten kun mä katon pois se just sillä vitun millisen. Se vittu tää Odin on tyyppi. Eikö tää Joru? Varmaan sen backside jo. Joo, mä jotenkin arvelin, että kun ei näy oikein missään, kun tuo Jor lähti pyöri sen ulti. Mä arvelin, että varmaan täällä. Switching sides. Ok, mennään belle, mennään belle. Tule druidi, mennään belle. Druidi! Druidi meni kapille. Druidi. Ai mä osuin sen jettiin, 127! Mä en tiedä, että toi chamber oppi tekee sitä 127. Tekee ihan vähän enemmän kuin oppi. Ok, sit stormataan sisään. Ai jalkaa vai niin? Joo. Mä otan jettiin jalkaa sitä 127 opilla. Mä käyttänyt mitään muuta asiat kuin oppia. Lähtee ne varpaisiin. Cutting through. I'll find you. Hienosti. Big teleport. Enemy mid. Spike planted. Get fucked. Enemy spotted mid. Vittu Reina ampui mua sivusta. Eikö se oli Toastina? Se on sun takana toi. Jep. Sä oot oikein kattonut kartaa, kun sä oot kattonut. Sen takia mä ees kattonut sinne, kun mä katsoin, että sä olit siellä. Niinku se ei tullu niinku sielt spavvis, niin... Se tuli joo, se tuli mäkkäristä, just se tuli mäkkäristä. Maggers! They must have a death wish or something. Mäkis! Tai just siellä niinku... Mäkkydenarto! Meis kattonut vasemmalla niinku... Reijäs. Ja mä olin siellä, ja se tuli sieltä oikeasta reijästä. Yes. Toi oli aika hyvä. Hyvä run. Yeah. Yeah. Kurkkaa midiin, koska niillä ei ole rahaa sieltiin, että Marshalli muuta kuin ehkä 2-3 tyyppiä. Mä tapaan ne tästä yhden, jos ne on siinä. Ne perseleet! Ei oo, midi on ihan tyhjä. Vasen, siellä on Phoenix. Mitä vittu se kuoltaa? Mä en vittu tiedä.
Mitä vittua? Se oli edelleen siellä vasemmalla. Siitä heti kun tulee sisään. Phoenix siellä takana. Vittu, ai siis mitä? Häh? Siinä kulman takana. Näkyisin kun silmassa. Last player standing. I win again. Missä meidän... Defus on. Miten toi on? Se hitboxii se hius. Se hius. Se on vittu. Se on. Mä pääsin muokalla. Miten mä... Mä näin niitä piuhun ei laskettu. Mulla on vitu kusetusta. Tää oli ihan vitu kusetusta. Ei laskettu. Mitä vittu? Vittu mun pilluun sattuu. Ei sulla oo pilluun. Mennään takas B:lle. Oho. Tässä. Vai arvo, että mennään takas B:lle. Merci. Okei, no tuu B:lle. Mä käyn midiskurkkaa vaan. Sit mä tuun B:lle. Time to jump. Ai vittu. Mua osu oppii, että shotgun. Että bugi. Jetti tappu, mut jetti on elbowis. Varkaa jetti, jetti tulee takaa, se on elbowis. Aika kaikki, kattokaa sen. Oi, siis. One enemy remaining. Phoenix. Vittu! No toi vitu kakki, eli siis rekyyli. Hyvä tuli. Rekis pekis, ok, mennään takas tän B:lle, tää oli hyvä. Reksutin. Mulla on rahaa sulla. Mulla on, mä voin ostaa. Salamat, thanks. Salamat, taivaalla. Salamat. Taivas lyö tulta. Yläpuolellamme haikuu kallioista äänitotuuden. Niin just niin. Aivan. Ei tuu täälläkaan. Ehkä. Ketä? Vittu, siinä oli taas ton Reinaa toi vitu kakkanaattori. Get out of my way! Neon takan ja sitten joku on tää elbows. That's a good spot. Kidis tulee yks toinen kyviä. Last player standing. Se löi minua puupolla vähän. Miten toi Neon pääsee niin vitu nopee meidän spawniin? Se on tullut 2-2 otteeseen. Se juoksee jostain. Se sprinttaa. Se on juoksija. Nee. Sprinttaa heti jostain midistä. Yep. Hei, nyt mulla on... Se tulee aina sieltä suunnasta, mistä me ei niinku mennä. Five of them or 50 of them. Kataksille. Let's go. Tähän on se. Ota. Ok. Haluuks joku aseen mä voin ostaa? Eikö en voi? No just. Mä haluu kauluttaan. Ok. Kannattaa jonkun katto taakse, kun se tulee kuitenkin sen ihan jommas kummas suunnasta. Niinku ihan vitu nopee. Okei, no olkaa, pyörikää, pitäkää meteliä siinä vähän aikaa, menen sit vasta tonne. Joo. Jos tulee tähän. Miten ne on tappamut? Stäkki tosta pienestä kohtaa just. Stäkki sit tästä kohtaa. Se ei tullu sieltä full sprintiltä tällä kertaa, vaan sitten kävellä liikkiä. Hei! Joro on low. Koko. Sä voit spämmää siitä suunnassa, se menee sit niinku läheltä sun. No no wiper, no no no, don't peek, don't peek! Älä kuuntele sitä. Sä voit spämmää. Wait! Shut the fuck up! One enemy remaining. Ei vittu perse! Tuun perse olin. Joo. Ja jos ampuu niinku tonne spammit smoke, jos sulla on hiljentty asenne, niin se jää treileen. Sä voit vaan spammit takas. Joo. Jos se tulee silleen niinku vähän niinku kohti. Se menee silleen jostain sivuttain, niin sit se on vähän vaikea. Voi kikkeli.
Kuka tarvitsee mitä? Minä tarvitsen pyssyn. Okei, okay, mennään välillä alle. Mennään. Vähän siisti nyt toi, nyt se kävelee tossa aukossa toi ankka. Mulle näy edes sun ankka. Kivaa. Oi. Joo, se aina pussaa. Sinun odin maa, siis kun tarvit. Minä otan. Vittu. Siellä lähtee treili. Where are you? Joke's over! You're dead! Mark three. Ai vitsi. Enemy hand. Bad luck. One enemy remaining. One less. Ai se olikin tossa. Shame you had to die, but you and the bigger picture. Joo, anna mulle se. Weapon choice, it is so personal, no? Tänne. You pick a gun and it tells Haluaisi joku operaattori. Sosi jobani, bled. Mitä? Можно на него репорт кинуть, на это уебано? Рыбырды. Репорт, Рыбырды. Мик Чейпер пита репорт, да? Ай, мэйя. Ай, мэйя Чейпер, вини, ай, ассиу, со. Это мы как детей. Time to jump. Fake joudut tulee Mäkkäristä. Mitä? Vittu, mä vihaan tota Odinia. Last player standing. Miksi se ampui noin paljon nopeammin Odinilla? Oti. Ei ollutkaan. Ei sillä oo. Se vaan ampui vitun nopea tolla Odinia. Niillä on nyt ulti. Ne on saattaa tulla sieltä ihan vitun nopea. Mitäs me tehdään? Mä meen sitä vastaan! Haluatko joku Oberadorin? Ei, ota sitä vastaan sillä. Onko meitä spike tähän? That works. Hui. Phoenix on tuo. No ei mennyt kyllä ihan sinne asti, mihin mä ajattelin. Voi vitu. Sorry. Spike down A. Oi harmin. Joke's over! You're dead! Sori, mä olin ihan vähän myös. Enemy, defender spawn. I have the spike. Mulla on spike siellä Phoenix. Nää tuolla holsissa ne kaks muuta. Jep. Last player standing. 101. Spike down A. Siin ei kauaa nokka tuhissu. Ei. Super, tulee takaa myös. Tulee doubleist. Tuli takaa. Takaa se tuli. Ja toi se on tolla lailla. Kakkaa päälle. Ei ultanukkaan. Ei ultanut. That's a good spot. Oho, menee vittu hitaasti, eiks mä ammuisin noin jos? Se ei ulta nytkaan.
oikeesti. Ne on aalla. Ei te lähtenyt pussaa. Vih! Rennäkki. Hi! I'm pissed! Last player standing. Oi vittu, mä enää sun. Why they so aggressive? Varmaan sitäkin. Teillä on ainoa kaksi tiimiä saitin. Voi ne tulla, mutta nyt se tulee taas kylkeen. Niin kun tulee viisraampi kylkeen. Mietitä tarpeeksi nopeasti ne saitille. I take this all very seriously. Let's go. Mulla on rifle. Minne te olette mennyt? Mä tänään olen. Eiku Bell siis. Tulla otit spike, niin mene sä vähän jäljelmäs. Joo. Päästä näet. Get out of my way! Et mitään Jeesusta. Se oli 34 jättiä. One enemy remaining. Paskaa se. Se oli siltä takas oikein. Tai kenet tuolla. Sitten seinä takana. Hyvä. Yeah. The dimension of fabric here is thin. I'll tear through. Tämä, uusiks. Vittu tuolla on spike. Can I have the spike? Go, go. Thank you. Иди нахуй, блядь. А just se. Titina. Tarkoitti Titina, bro. Titina. Titina. Plus Titina huita. Titina jotain. Ai vittu, nyt sun valli menee vähän heikommin. Bring them down. Enemy B. Enemy B. Mitä perte? Mitä toi Jaru tuli takaa vaikka? Vittu mä missasin sen pään! Mitä, miks toi jäi? Täällä on vitsi toi osuu tol niin hyvin tol kun tuu odin. No niin mä tajuu, se on tuu crazy. Mä oon sikakaulas. Vaan osuu. Jep. Kun mä tää on lammun, niin mä en osu mihinkään. Eli mä oon siinä edes. Jep, ja siis vaikka menisi vittu kyyhkyyn ja pitäisi ihan paikalta, vähän silleen siirtäisi sitä oikeaan suuntaan. Vittu osu mihinkään. Match point. Kikkeli sentään. Ok, mennäänkö sit alle? Ok. Joo. I'm out of here. Mitä puol... Meidänkin puolustus oli parempi kuin hyökkäys. Vaihtaa hyökkäysmappi. Mitä sain tästä? Oh, se voitit sen. Joo, mä ammuin sen blindina. Siinä Odin maas. Ne on kuollut, eli ei voi ottaa selkää kukaan. Kyllä se on se kakke. One enemy remaining. Sato jöryy. Joo. Oho! Siellä se kikkii. Missä se takan. Siin on keltaisen takan. Kuole nyt helvettiin. Mitä me tehdään? Mennään tänne alle. Haluatko joku sheriffi? Voi nostaa sheriffi. Paskaa vittua. Haluatko joku sheriffi? Mä oon nostaa sheriffi. Anyone feeling generous? En tiedä, eikö sä vaihtaa sit Odinista, mut... Odinil paskoo vittuun, niinkö? Ainakin Odinil paskoo vittuun.
Mulla on vittu 31 tappoa vittu Odinille. Ok, mäkin otan Odini. Tää on sit. Tähän mäntyi. Imekää mäntyjä luuset. Mitä enemmän on sitä enemmän. Sitä enemmän tekee damakee. True that! Sitten näköisempää voittaa. Oho, mulla ei korkeampi keko vaikka se on 200. Mitä mulle tapahtuu? Mä jäin jonnekin vitu... Mulla keko on korkeampi yhdellä. Tai mikä? Mulla on Aasiassa korkeampi yhdellä. Oh, shii. Mä kuulin Partinat ready.